Diabeteskaupan opasvideo. Näin teet tilauksen verkkokaupastamme. Käytetään esimerkkinä Contour Next-testiliuskoja. Kirjoita hakupalkkiin haluamasi tuotteen nimi. Valitse tuote hakutuloksista. Plus- ja miinusnapeilla voit määrittää, montako tuotetta haluat lisätä ostoskoriin. Saat lisättyä tuotteen ostoskoriin painamalla Lisää ostoskoriin -nappia. Jos haluat poistaa tuotteen ostoskorista, voit painaa pientä roskakorin kuvaa tuotteen oikeassa yläreunassa. Ruksilla saat suljettua ostoskorin ja jatkettua ostoksia. Muita yhteensopivia tuotteita löydät esimerkiksi tästä lisävalikosta. Esimerkin vuoksi oletetaan, että tarvitset myös lansettineuloja. Kun kaikki haluamasi tuotteet ovat ostoskorissa, paina kassalle -nappia. Anna ensin sähköpostiosoitteesi. Paina seuraava. Jos olet rekisteröinyt tilin, voit kirjautua sisään. Jos et halua rekisteröityä, voit myös jatkaa vieraana. Anna sitten toimitustiedot. Jos haluat jättää viestin käsittelijälle, voit kirjoittaa sen lisäkommenttialueeseen. Paina sitten tallenna. Sitten voit valita tilauksen maksutavan. Sitten voit valita, miten pakettisi toimitetaan. Noutopistepaketeissa pääset valitsemaan tämän jälkeen noutopisteen. Alhaalta pääset tarvittaessa valitsemaan uuden postinumeron. Tätä voit käyttää, jos haluat pakettisi johonkin toiseen noutopisteeseen, esimerkiksi työmatkasi varrelle. Samalla tavalla voit vaihtaa noutopisteet takaisin alkuperäisiksi. Lopuksi valitse haluamasi noutopiste. Tilaus on tarkistusta vaille valmis. Kun kaikki on kunnossa, paina Vahvista tilaus-nappia. Tämä sitten siirtää sinut maksamaan tilauksen. Esimerkissämme olimme valinneet osuuspankin maksun, joten siirrymme osuuspankin sivuille. Kun maksu on suoritettu, odota, että palaat takaisin verkkokauppaan ennen selaimen sulkemista.